Nyt no, alkaa näköjään tää ilta edetä tähän, että löytyy näitä aitoja festaripeikkoja. Ja sitten vielä naamat festareilla sit tekee jollain tavalla ehkä vielä hämmentämään se, että ne on oikeasti todella naamat. Kuka sä oot? Pylly tonttu. Sulle vaan. Sori vaan. Mä en harrasta enempää omia juttuja. Mutta pylly tonttu riittää. Sä et harrasta enempää sun omia juttuja, joo. Okei, mites pylly tonttu, jos et kävelis sinne nuotion päin ja jos sit samalla kertoisit vaikka, että monesko kertaa on niinku naamat festareilla? 7. Seitsemäs kerta. Mikä on paras kokemus naamat festareilla? Siinä vois, kun en ollut ihan näin humalassa kuin nyt. Okei, eli se oli se niinku sun special moment. Nimenomaan. Okei. No, jos sun pitäisi kuvailla 3 sanalla naamat festareita, niin mitkä ne sanat ois? Olipa kiva näköinen tyttö. Vastapäätä. Siinä oli aika monta sanaa enemmän kuin 3. No, mut siinä oli... Se oli vaan 4. No, mut entä ihan näistä festareista? Voi herran jumala, että minun vastapäätä oli taas tyttöjä, joilla on tissit. Nami, nami. Hei! En mä voi sille mitään. Se meni ihan siis tosi hienosti. Kiitos tosi paljon. Mitä sä ajattelit, että sun loppuilta menee tästä sitten? Mä ajattelin, että voitaisko mennä jonnekin tonne päin silleen, niin kuin, että sä et ole mun seurassa, koska joku ei kuitenkaan lähde mun seurassa. Sekä oikein hyvin. Mut hei, oikeesti kiitos vaan tosi paljon ja oikein hyvää illanjatkoa. Mä en voi sille mitään, että mies, jolla on iso kamera, niin sen ei tarvi jännittää. Joo. Naiden, jolla on vähemmän juttuja, sen ei tarvi jännittää. Okei. Entä sun? Mieti. Ja mun ei tarvi jännittää, koska mä oon ihan vitu kännissä. No niin! Aivan, eli sä oot ihan saatanan naamat. Ei. Näin mennään. Elikkä ilta on silti vasta alussa. Nyt alkaa tässä vaiheessa melkein pikkasen pelottaa, että mitä tässä vielä tapahtuu. Joten mä alan nyt ottaa tätä törppöstä nyt pikkasen enemmänkin. Et katellaan sit parin tunnin päästä, jos mä pääsen samalle tasolle.